Moi! Moi! Ja tervetuloa takaisin Minecraftin pariin. Ja heti tähän alkuun mä haluan sanoa, että oikein paljon onnea Miffeli! Eli Miffeli täyttää tänään vuosia. Jee! Kiitos, kiitos! Tuolla on muuten vuosipäivä kakukki jäljellä. Niin, niin siellä on vielä nyt mulla ei ole nälkä, mutta siellä voisi käydä syömässä. Joo. Niin, nyt olisi sitten tarkoituksena vähän Miffelin mieliksi mennä tämä jakso. Eli meillä on tuolla juttua tulossa, mutta ei mennä siihen vielä. Aloitellaan tämä niin kuin aina ennenkin. Jos pystytään arvonnalla. Eli 80 jakson arvonta, ketä sieltä tulee voittaa pääsyn meidän seinälle. Katsotaan, mitä se Miffeli kirjoittaa. Noin. Tada. Eli sieltä tuli Joni Loikkanen. Onneksi olkoon. Jee! 80. jakso. Kyllä, ympäripyöreä jakso. Mieti, tämä kun me ollaan tehty kesäkuun loppuun, niin me ollaan melkein 100 jaksossa jo. Niin. Enää ei kauhean montaa jaksoa jäljellä. Kuutisen, ei kootas nyt. Niin, nyt on lauantai, niin on sunnuntai, maanantai, tiistai, keskiviikko. Onko se perjantai, sitten vaihtuu kuukausi. Mm. 5 jaksoa, melkein tulee 90. Joo, jes, niin. Hyvä. Mutta lähdetäänpäs nyt, täällä on muuten vähän muuttunut sitten näitä juttuja. Ota vähän kakkua, kun mulla on nälkä. Joo, käy vaan syömässä. Mm. Onhan mullakin varmasti nautus päällä, katsotaan säkkiä. Kyllä on. Mä en varmaan pysty syömään. Niin, mulla on vähän tällaiset kohtavat vaatteet. Joo, niin kun saatiin se viime jaksossa se entsipöytä sinne, niin pääsi tekemään. Niin, mennään katsomaan. Mä oon nyt vähän sen sit, kun tuossa oli sitä reunoja tekemistä, niin se on aika tylsää. Niin mä ajattelin, että, eli huomaatte varmaan, että on aika paljon muuttunut. Pahoittelut, jos on liikaa tullut. Eli me hakattiin kiveä ihan Simona. Tai itse asiassa Miffeli teki tämän hakun, mikä on timanttihakku, eli silkkinen kosketus, niin sillä sai suoraan stoneen ja tuonne sulatella. Mm-hmm. Niin, sillä sai hyvin tehtyä, niin mä tein sitten noi tornit tonne ja sitten tein noikin tuohon valmiiksi, miten ne pitää. Ja toi kävelyjuttu, siellä on taas tuommoinen lehmien kanssa. Että sitä meillä oli puheena, että tuonne tehdään se kävelyhomma, missä mennään, mutta se nyt vissiin sitten jää. Ja jos ihmettä, että miksi noin korkeana ne tornit, niin sehän selviää sitten. Ja tossa mä pistin sitten, että se on ton levyinen, mikä tossa kuuluu. Ja siellä mennään on nyt katto vissiin. Ulkoa kattomaan. Ja tästä mä otin vähän dörttiä kans pois. Ja noi puut hakattiin, että näkee vähän paremmin sitten, kun tähän kuitenkin tulee. Mä en tiedä, että tää joutuu varmaan ehkä siirtää tästä, tää kasvihuone, koska tästä olisi kiva saada semmonen, sit kun tulee se vallihautakin, niin semmonen niin kuin silta tavallaan tonne linnaan. Niin, sit se menee pitemmälle, niin toi on varmaan vähän eessä, että se joudutaan siirtää siitä. Niin. Mutta se ei haittaa, katsotaan jossain vaiheessa sitten. Siinä on vähän hommaa. Joo, että se siirto me tehdään sitten kyllä ihan niin kuin ilman. Mennäänkö me nyt tekemään mun jutun? Joo, oota, pieni hetki, vaikka oletkin sankari. Elikkä, no en mä tiedä, ei täältä oikein näe. Mut siis, katsotaan. Hei niin, toi hautuumaalla. Kiitos niistä vinkkeistä, mitä siellä tuli, ettei pysty yhtä laittaa. Miffeli kävi laittamassa, niin saatiin se puu kasvamaan sinne. Eli oikein paljon kiitoksia kaikista noista vinkkeistä, mitä teillä olette laittanut. Niin siellä on tullut hyviä ehdotuksia. Nyt on hieno puu siellä. Niin tossa nyt näkyy vähän sivusta. Eli kun toi takana ei ole niin iso ero tohon tasaiseen pintaan, niin noi kuitenkin pitää olla kaikki tuolla samalla korkuudella nämä tornit. Niin sen takia ne on vähän tossa. Mitä? Noita tuolla, tuolla. Viimeksi oli, kun hakattiin hiekkaa, niin se oli tuolla kellotornissa. Et kyllä heitä. Apua. Keräs tappamassa. Ja sitten oli tarkoituksena tossa, että kun me tehdään tänne jossain vaiheessa semmonen vähän niinku taisteluareena. Niin kuin gladiaattoriareena tai sellainen. Niin, johonkin tonne varmaan sitten alle tai sitten tänne sivulle johonkin. Niin on sitten tarkoitus, kun meillä on toi vankila, niin sitä vähän suurennetaan, niin viedään sitten, kun tulee monstereita yöllä, niin noita zombeja ja kyläläiszombeja, jos saa, niin viedään niihin selleihin, niin sieltä saadaan sitten niitä osallistujia siihen. Mutta niin. Sitten se kyllä pitäisi olla se areena siinä lähellä, että ne tulee sieltä. Niin, joo. Jos tehdään joku semmoinen jakso, että pitää vaikka nyrkillä tappaa 10 zombia. ja mitähän muuta? Kauheasti on kyllä ideoita ja kaikkia, että eiköhän me tästä saada. Oho, tuli tämmöinen mies. Muuttomies. Niin. Mutta joo, mennään tässä on mennyt jo jaksoa sen verran, niin että keretään, eli Miffelin synttärikunnia. Minun toiveeni. Joo, eli me ei nyt huvipuistoa tai mitään noita tehty. Tässä Miffeli, on se alue. Joo, Miffeli haluaa tehdä itse tommoseen. Nyt me ollaan vähän niin kuin vaan tässä katselijoina. Ja mä voin ehkä tässä samallakin puhua itse asiassa. Niin, mä tossakin meni vähän aikaa.
Niin, Miffeli saa nyt kunnian itse tehdä sitten tämmöisen. Katsotaan, mitä siitä tulee. Vielä mä en paljasta teille. Teille, mitä siitä tulee. Mut kohta te näette. Täällä mun kanavan katsojat näki jo, mitä mulla on täällä inventaariossa. Joo, ja kannattaa tosiaan mennä Miffelin kanava katsoa. Se löytyy sitten tuolta alhaalta linkeistä. Ja taas siinä päätösruudussa, niin siinä on oikealla puolella, niin on Miffelin näkökulmasta. Ja vasemmalla on sitten edellinen jakso. Niin kannattaa mennä katsomaan, niin näkee sitten Miffelin kuvakulmasta tämän, mitä se oikein tekee tuolla. Jos se laittaisi näin, niin sitten olisi ihana näkymätön. Niin, ihan. Joo, mä teen sen näin päin. Ihan, miten? Niin sä muutat sen vielä. Oh. Joo, me kerran jo treenattiin vähän sen tuossa, tai Miffeli treenasi, että miten se saa tehtyä sen, niin ei ole sitten, kun jos ei yhtään suunnittele ja lähtee nauhoittamaan, niin sitten se on aina semmoista, että no ei kun ei. Se on niin sitten sekalaista, niin aina kannattaa, tai pyritään, että keretään vaikka näitä paljon nyt nauhoitellaankin ja vähän kiire tulee, kun lähdetään. Tai itse asiassa vielä ei olla lähdetty, mutta kun tämä tulee ulos, niin ollaan jo Pohjanmaalla viettämässä juhannusta. Tällä hetkelläkin varmaan ollaan, jos ei sada, niin takapihalla. Eikö hups. Ei itse asiassa vielä nyt, kun kello on yksi, niin ei välttämättä olla vielä takapihalla. Ollaan ehkä koiria käyttämässä, kun se Alvdel on semmoinen kiva saari. Mm-hmm. Tai semmoinen pieni, mihin menee vain yksi tie. Kapene ja sitten on saari, niin siellä pystyy tuo remukoirasta juoksentelemaan vapaana. Niin siellä olisi tarkoitus käydä lauantai-aamupäivästä vähän ja sitten illalla olla takapihalla vähän grilliä. Kestään nyt menee. Paistella makkaraa ja eikö se nyt osaakaan? Tuli jännityspaineita. Niin. Saa sitten tehtyä. Näin. Ja. Ja mites teille muuten juhannus meni? Tiu. Oliko kivaa ja oliko kelit on vähän huono ja luvattu? Nyt mä en voi sanoa, miten meille meni, koska tämä kuvataan niin etukäteen. Toivottavasti hyvin. Että me pysähdytään siinä Keuruulla hetkeksi ja sitten siitä jatketaan matkaa Alavudelle. Hei, ja sitten oli sitäkin muuten puhetta, että haluaisitteko te, että tehdään semmoinen V-logimainen, kun nyt tämä pitkät spinneri on niin kova sana. Ja tuonne mä katsoin Tuurin Velekset Keskisen, niin sinne nettisivuille, niin on tullut, että siellä on Keskiselle avattu joku semmoinen ihan oma huone tai joku fitget spinnereille, että käydäänkö ottaa sieltä vähän videoa ja katsotaan, jos meillä jää vielä rahaa, niin jos me vaikka ostettaisiin sieltä pari spinneriä, ehkä arvottaisiin niin sitten. Sitä en ihan satavarmasti uskalla sanoa, mutta se voisi olla ihan kiva semmoinen. Katsotaan, mikä hinta siinä on siellä. Joo. Kauhean kalliita, niin. Mutta se voisi olla ihan kiva, että käydään sitten nauhoittamassa tai otetaan video sitten siinä, kun käydään siellä. Ja muutenkin varmaan sitten Keskisellä, kun käydään, niin otetaan semmoista V-logi-videoa Pohjanmaalta. Ehkä se ei ihan juhannusviikonlopulle kerkeä, mutta katsotaan, jos saataisiin se aika lähelle siihen, että mä otan pöytäkoneen mukaan, niin pääsee editoimaan sitten siellä. No niin, nyt alkaa jo vähän tulee edistymään. Hei, ja toi toinen juttu oli noissa huoneissa, mitä on tuolla meillä, kunniahuoneet ja muuta, niin onko teillä jotain hyvää ideaa, mikä olisi semmoinen, että saisi valoa sinne muuta kuin noin soihdut? Koska sinne jää aika paljon semmoisia pimeitä kohtia, niin mikä olisi semmoinen hyvä idea, että se ei, kun ne soihdut siellä täällä lattiallakin, jos on, niin se on aika tyhmän näköistä. Että olisiko siellä jotain hyvää ideaa teillä, että miten me saataisiin se? No niin, eli mitäs, haluatko vielä selittää vai onko se vielä kesken? No. Siis onhan se kesken ja tulee varmaan jäämään. Miksei mulla näy noin sun kukat? Mitä? Miksei näy? No nyt näkyy. Oho. Hui. Pätkäskö tää tai jotain? Okei, tuli vähän viiveellä noin kukat. Joo. Niin haluatko sanoa nyt? Niin, että tänne tulee kaikki kukkaset ja sitten kasvit, mitä voi olla. Elikkä puun, taimia, jokaista lajia. Ja varmaan joutuu laittamaan lisää noita juttuja. Hyllyjä. Niin, ja noita kukkuja. Ja sit kato, tää on hauska. Joo, tässä vaan menee hetki, että se rekisteröi. Mä tajun, okay. Miksi tässä. Halo. Paitsi, että mä voisin näitten paikkaa vaihtaa. No, kuitenkin kaikki on niinku. Kaikki on päällä. Sitten kun jossain kaukana tutkimassa, niin voi tuoda uusia kasveja. Niin, no niin, nyt ne tuli tonne vähän viimellä. En tiedä, minkä takia se tolleen tekee. Tuolla on kaktus. Mini kaktus. Oi, ja niin, ja puutkin on tossa.
Joo, eli tosiaan kun mietittiin tuossa, että mitä Miffeli haluaa, että ei, kun viime vuonna oli se Miffelilandia, niin ei nyt sitten viitti uudestaan huvipuistohommia tehdä, niin Miffeli kuitenkin on tykännyt tässä Minecraftissa noista kukista aina, kun joka paikassa on. Onko sulla puuta? Minkälaista puuta? Että mä voin tehdä ton pöydän. Ei, joo, valitettavasti okay. Kyllä minkäännäköistä puuta. Tuossa puuttuu yksi tai kolme rappusta. Okei. Okay. No se varmaan pitää sitten ensi jaksossa pistää. Niin. Hei, se tulee yökin, pitää mennä sisälle. Niin, ja tosiaan tommonen sitä tuli, päätettiin, tai siis Miffeli oikeastaan päätti syttärisankarina. Mun kokoelma. Niin, kun Miffeli tykkää näistä Minecraft-kukista. Tästä puuttuu toi auringonkukka. Joo, se pitää etsiä sitten, jos tuolla ollaan reissaamassa, niin ottaa sitten tuliaisia. Niin tää on tämmönen Miffeli, mikä on, minkä se halusi päättää, niin sai tämmösen pikku kukkapuutarhan kautta puu, kasvipuutarhan, mikähän voisi olla ehkä oikea nimi. Mut joo, jes, hieno. Se on tosi hieno. Oho. Siitä on hyvä sitten jatkaa, että mitä noita kaikkia tulee jatkossa. Niin, siitä puuttuu ainakin noita tulppaaneita ja sitten ehkä jotain puita. Joo. Joo. Mut mennäänkö tuonne sisälle, niin tää on nyt nähty. Joo. Tää on hieno tämmönen, ennen kuin tulee monstereita. Siinä on hieno järvinäkymä. Joo. Siinä voi sitten käydä kastelemassa kukkia ja ihana maisemia. Joo. Joo, jes, hyvä homma. Ruvetaan menee oi siinä, mennään tätä oikealta. Oikealta? Oi, joo. Äläpä tuolla. Mennään tonne sisälle lopettelemaan. Niin, ja tossa oli muuten tarkoitus, tuli näistä monstereista mieleen. Niin, meillä kun on tuolla alhaalla... Et tuu tänne. Tuolla on vieläkin toi yksi hyypiä. Lehmien kanssa. No joo, kappas, niin onkin. Niin, olisi tarkoitus tänne, kun meillä on tämä vankityrmä täällä. Ja siellä itse asiassa toi toinen ovi posahti ennen aloitusta, kun Creeperi oli tässä ja se räjähti. Niin ajattelin, että voisi tehdä semmoisen, että tämän isontaa, tai siis laajentaa. Mä vähän hakkasin kiveä tuolta kanssa. Mutta tekee silleen, että tähän tulee semmoinen tavallaan käytävä. Ja kummallakin puolella olisi sellejä. Ja sitten tänne päätyy, niin täältä vaikka aukeaa sitten tässä semmoinen joku, että tulee tavallaan semmoinen areena, meidän pitää hakata vaan ihan sikana kiveä lisää. Niin sitten yöllä saataisiin noita zombeja houkuteltua näihin tyrmiin. Mutta kiveä tarvii. Joo, kiveä tarvii kyllä ihan sikana. Niin, mikä se reikä tää? Mä sieltä vissiin, sielläkin jotain mennyt tai jotain. Okei. Okay. Niin, että me saataisiin sitten aina muutama zombi sinne tyrmään vietyä, että menee sinne, että se seuraa ja sitten lähtee äkkiä pois sieltä. Katsotaan joku jakso sitten semmoinen, kun tulee yö ja me ollaan saatu nämä tyrmät tänne valmiiksi. Tai voidaan oikeastaan laajentaa sitä jossain jaksossa. Niin semmoista on kanssa tulossa, mutta sitä mä en tiedä, missä vaiheessa se vielä tulee. Mut. Joo, kärsin nukkumassa kuitenkin joka tapauksessa. Ja mennään oikein tuonne kunniahuoneeseen. Hei, katsotaan, muuten näyttää vähän toi yläkertakin, niin näette sieltäkin. Hei, tähän oli, onko tää katto tullut? Tää ei vissiin viimeksi ollut. Joo, minä laitoin sen. Niin, eli tähän tuli katto sitten, että tänne ei tule niitä örkimörriä siellä niin paljon. Ollut vissiin jo pari jaksoa tämmönen. Joo, alasin piti tehdä sitten, että Miffeli sai korjattua niitä, vai mihinkä se tarvitsee? Joo, korjaamisen. Niin, ja tehdään vielä kuitenkin omassakin. Tehdään se vaikka tonne alakertaan semmonen blacksmithin huone, eli mikä? Semmoinen rautahuone, siis blacksmithin, siis sepähuone, semmoinen niin, että siellä on paljon noita uuneja ja sitten kaikki nämä alasimet ja mitä kuuluukaan, mutta se, että on paljon uuneja ja sitten se olisi kaikki raudat ja tommoset, niin se voisi olla ihan kiva tuolla alhaalla olla. Ja sitten samoin, oliko se täällä katto? Niin, tuossa on vieläkin noin laavakivet. Sen mä vaan heitin sinne, ne ehkä vaihtuu siitä vielä. Se käy vähän kuumana toi hormi. Joo, niin käy. Paljon kokkailtu. Niin tähänkin ehkä tuli, mä en muista oliko tässä katto, kun me tehtiin vissiin noin kaikki tuossa silloin ennen kuin kuvailtiin. Ja mennään katsomaan vielä täältä. Mä näytän, ettei ole sitten aina tapahdu yhdessä jaksossa, kun tulee niin kun jaksojen väli, ettei ole sitten niin kun pum yhtäkkiä linna valmis. Niin tänne kanssa pistettiin noin, että saatiin toi korkeus, mikä siihen tulee. Eli tolle korkuudelle tulee sitten katto ja noin seinät. Ja tuossa on se takia vaan toi menee, että se on niinku merkki siitä, että missä toi menee toi raja. Ja samoin tosta. Niin tänne on sitten tarkoitus, täällä on tosi paljon näitä spidereita. Niin on. Aloittanut jo jammaa. Tuossa aikaisemmin oli tuolla pari spideria pyöri ympäri, niin ne oli jo tanssimassa. Eli tänne on tarkoitus tulla sitten se tanssisali, kirjasto ja vissiin meidän huone. Ja... Niin.
Niin, pitäisikö meidän sinne kulmaan tuohon tavallaan varaston päälle tässä meidän huone? Joo, tänne. Niin sit siihen saisi ikkunoita, niin saa järvimaisema. Ja sit vois semmosen niinku ison käytävän tehdä, mistä menee joka huoneeseen. Joo, niin et se ei oo vaan monta niin huonetta. Vaikka tällainen pyöreän muotoinen käytävä. Joo, se on ihan ehkä. Ja sit tässä on kirjasto ja se tanssisali. Niin olisiko se, että se menee tätä pitkin, että toi on se toinen puoli ja tähän tulee toinen niin puoli. Niin. Että sit siitä menee sinne. Mm. No joo, täytyy suunnitella niitä vielä. Mut mennään niin. Nyt näytin vaan nää täällä, että on tällaista tapahtunut, niin mennään tonne kunniahuoneeseen vielä lopettelemaan, että rupeaa taas jakso menee sen ja vielä pitkäksi. Mahtuisi joku muukin huone, mutta pitää vaan keksiä, että mikä se voisi olla. Joo, pitää keksiä, laittakaa tekin niitä ideoita ja meillä on maalle varmaan tehdään sitten se meidän spa-osasto, mistä oli puhetta. Mm-hmm. Eli mihin tulee uimaalla se sauna ja kaikki noi. Mut lopetellaan tää jakso tähän, ettei tule liikaa ja onneksi olkoon vielä Joni Loikkanen siitä, että pääsit meidän seinälle, eli voitit arvonna. Ja Miffelille vielä oikein paljon onneksi olkoon. Kiitos. Ja toivottavasti tykkäsit jaksosta. Ja jos katsoit tänne, sitten pistä ihmeestä peukkua. Ja mun nimi on Mussu. Ja tässä mun vieressä on Miffeli. Ja tää on Minecraft Survivali. Ja me nähdään sitten huomenna. Mitähän meidän piti tehdä? Tuunata tätä huonetta vähän sen. Laittaa ne valmiiksi ne. Niin. Oli ainakin siitä puhe. Joo, vähän sen. Niin ja sitten ehkä jotain muuta. Sisustellaan sitten tuota huonetta. Mutta se näkee huomenna, niin ollaan huomenna näkyvissä törmällä. Moikka! Moikka!